Retro Ykä täällä, terve ja pelaa kunnes kuolet haastevideo. Jakso numero 6, WarioWare Inc. Mega Party Games. Nyt voidaan sanoa, että nyt ollaan oikeasti jännän äärellä. Tässä pelissä ei varsinaisesti kuolla voi, mutta minipelin mokaaminen on nyt yhtä kuin kuolema. Eli jos mä mokaan yhden kerran, niin video loppuu siihen. Ja tää on nyt, nyt mä voin sanoa, että nyt mä oon sellaisessa paikassa, että mä en oikeasti halua mokata tätä mihinkään helppoon minipeliin, mikä pitäisi päästä läpi, vaan mä haluan oikeasti suoriutua tästä hyvin. Mun sormet hikoo jo valmiiksi aivan tajuttomasti. Ja mun sydän hakkaa aivan hulluna. Nää ensimmäiset minipelit on kyllä helppoja, mutta mokaaminen niissä on myös helppo. Noniin. Tässä siis, kuten näette kuvasta, niin pelataan tämmösiä ihan muutaman sekunnin mittaisia lyhyitä pelejä, joissa aihe vaihtelee. Ja peli aina vaihtuu seuraavaan ja sitten liikutaan eteenpäin ja pitää siinä tässä saman tien tajuta se, että mitä tässä pitää tehdä, koska se aina vaihtuu periaatteessa A:sta. Ja suunnasta menee melkein kaikki komennot, joskus myös muita nappeja tarvii käyttää. Erittäin hyvä moninpeli, varmaan yksi parhaimpia moninpelejä ikinä. Nimenomaan tämä GameCube-versio, Wiille ilmestynyt versio, ei ihan niin paljon säväyttänyt kuin tämä. Maito kiinni sieltä, toki olisi voinut helposti mennä ohi. Se tulee aika nopeasti. Oi. Meinas päästä jo kaveri valokeilan ulkopuolelle, sitähän me ei voida sallia. Ja sit tulee bossi. Mikäs tässä olikaan bossina? No niin, tässä oli tää moukarin lyönti, eli jos se pääsee tohon, mun pitää ajoittaa oikein, jos se pääsee tohon heilahtamaan takaisin ja osuu mun naamaan, niin sit mä häviän. Sitä nyt ei tapahtunut, ja sit tulee seuraava leveli. Tämä hahmo tai haaste, mikä tämä nyt on, vaihtuu. Nyt tulee aihealueena urheilu. Heti painon nostella, sieltä lähdetään ja nostetaan maksimimalmit ylös. Sieltä myös väistetään iso lumipallo hienosti, homma hanskassa. Ei siitä ehkä ihan takalaitonta tullut, mutta ihan hyvä lyönti kuitenkin. Se upotetaan sinne. Tosiaan monipelinen tää on loistava, koska tässä pitää niin nopeasti keksiä se, että mitä on tarkoitus tehdä. Ja vuorotellen pelataan, niin se voi olla välillä vähän vaikeeta. Ja homma koko ajan vaikeutuu näistä minipeleistä. On monia eri tasoja ja vaikeimmat tasot näistä on ihan älyttömän vaikeita. Säännötkin niissä voi muuttua ihan niin kuin yhtään ilmoittamatta kesken kaiken. Ja nopeus muuttuu totta kai. Eli siis vähemmän aikaa suorittaa tehtävä. Ja tehtävä myös liikkuu vähän nopeammin. Eli siis haastetta löytyy ja naurua riittää. Ja tämmöistä outoa, hyvin outoa meininkiä. Paljon sieltä levyn kautta vedettiin pallo, sukkana se on tietenkin kiva saada, mutta tää on aivan tajuttoman vaikea. Onneksi se nyt meni läpi. Mä pelkäsin, että toivottavasti tota nyt ei tule. Ja sittenhän sieltä se tuli, mutta selvitettiin sit se. Nyt saadaan, ei saatu mittari ihan täysille, mutta se riittää, että sen saa tonne punaiselle asti. Sitten pitää uida ylös ja alas. Erittäin hapokasta meininkiä, niin kuin kuvasta näkyy. Tää on myös vähän vaikea. Mutta se selvitettiin lentävin värein. Oi, mikä kierteen kaveri nakkas. Hey, DJ, come on.
aika kova tahti on jo käynnissä. Mun kädet tärisee aivan hulluna ja hikoilee. Ihan märkä ohja. Jännittää niin paljon. Mä oon näissä pelakunnas kuolet haasteissa, mä oon niin helisemmässä näissä aina. Nyt tulee tää punch out -meininki. Ei se osu muhun! Ei se osu muhun taas! Älä nyt tähän jää! Sieltä! Sieltä! Nyt on jännä! Siellä! Huhhuh! Nyt alkoi jännittämään muuten jo kunnolla. Chill baby. Se chill baby tuli oikeaan kohtaan. Nyt pitää oikeasti chillata. Mä en halua mokata tätä. Etitään Mars, punainen planeetta ja tuhotaan se. Se oli ihan joku sinisen planeetan vieressä. Ja kaksihan neitä oli. Ei uskaltanut heittää volttia, aika usein me vedän tuossa takaperin voltin, mutta nyt ei kyllä lähtenyt se. Robotti! Ja meinas mennä pieleen. Sidestepataan, no se oli helppo, se meni ihan ilmaiseksi. Sidestepataan. Hyvin puhuttu. Cool. Vitsi, mua jännittää. Tää on kyllä kuumottavinta ikinä. Nyt mä oon kyllä päässyt jo aika pitkälle tässä, että nyt jo vaikka mä nyt mokaisinkin tän, niin mä olisin jo ihan semityytyväinen, koska ei täytellä elämällä oo sanottu, että näin pitkälle oikeasti pääsee. Mä en osunut siihen. Onneksi mä sain sen sieltä vielä. Sitten nämä punaiset, se on helppoa. Menee vaikka yhdellä kädellä. Ei taaskaan saanut mittaria täyttää. Hyvä, just mitä tarvittiin. Lisää vauhtia. Et varmasti osu muhun. Tässä siis tulee tommonen yleensä yksi sana, mikä kertoo sen, että mitä pitää tehdä. Tossa luki wheelie ja siinä ennen luki hit ja sitten saattaa lukea dodge ja escape, ihan mitä tahansa. Kaikki. No niin, nyt tää menee hyvin. Nyt meikä oli jäkessä. Juhuhuhuhu. Ei, se iski muuten just. Oi, voi, voi, siihen loppui se homma. Ei oo totta. No mutta näin pitkälle kuitenkin päästiin. Pelaa kunnes kuolet oli siinä. Kuolema tuli sitten tuolla lopulta. WarioWarea tullaan pelaamaan jossain kohti. Kyllä varmasti lisää. Mä haluan tästä tehdä videon ja siitä tulee varmasti loistavaa. Mutta tähän pelaa kunnes kuolet -haasteeseen tämä oli aivan niin kuin ehdoton valinta. Se oli pakko tehdä tähän väliin. Mutta joskus tulevaisuudessa tehdään tästä kyllä vielä pidempikin video. Voitte uskoa siihen. Mutta tässä oli nyt tämän sunnuntai pelaa kunnes kuolet. Äänessä täällä oli Retroykä. Ja mä siirryn tässä nyt odottelemaan Wrestlemania 35, joka käydään ensi yönä. Ja tsekkaa nyt tänä viikonloppuna kanavalle tulleet wrestling-videot. Ihan hyvää kamaa on siellä. Nintendo 64 wrestlingia ja PlayStation 2. Shut Your Mouthia pelattiin. Ja kävin siinä sitten siinä Shut Your Mouth-videossa käyn omat Wrestlemania 35 tunnelmat, fiilikset ja veikkaukset läpi. Tsekkaa ne, jos et ole vielä tsekannut, ja ei mitään muuta kuin hyvää yötä ja morjens!